Riku Janhunen tässä, terve. Ajattelin puhua tällaisesta asiasta kuin hengellisestä sodankäynnistä, ja täällä saattaa takka rätistä ja koira hyppiä tai sellainen, että tässä on tämmöisiä sivuääniä, mutta aloitetaan tästä heti syntiin lankeemuksesta. 1 Moos 3:3. Vain sen puun hedelmästä, joka on keskellä puutarhaa, Jumala on sanonut, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ettette kuolisi. Käärme vastasi naiselle, ette te suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te syötte siitä, teidän silmänne aukeavat ja teistä tulee Jumalan kaltaisia, niin että tiedätte hyvän ja pahan. Ja tässähän nyt on monenlaista. Tästä voidaan ajatella, että onko tämä ollut ensimmäinen kerta. On tämmöisiä ajatuksia, mitä tästä on tullut. Että onko tämä ollut ensimmäinen kerta, kun paholainen on tullut houkuttelemaan ihmisiä syntiin. Ja siksi toisekseen tästä voi enemmänkin ajatella, että miksi Jumala ei olisi halunnut, että ihmiset lankeaa syntiin. Olisiko Jumala halunnut, että ihmiset ei olisi joutunut tietämään sitä pahaa? Jumala olisi halunnut suojella ihmiset siltä pahalta, mikä selvästikin jo oli maailmassa, koska vastustaja oli jo syntiin langennut ja synti oli jo maailmankaikkeudessa. Ja vastustaja tuli tarjoamaan omia valheitaan ihmiselle. Ja me nähdään tuosta kohdasta, että osahan siinä oli totta, että ihminen tuli tietämään hyvän ja pahan. Ihminen tuli tietämään sen pahankin, mitä sitä ennen luomiskertomuksessa kerrotaan, että Jumala näki, että kaikki oli sangen hyvää. Eli silloin kaikki oli hyvää siihen asti. Ja Jumala olisi halunnut suojella ihmisen siltä pahalta ja sen tietämiseltä. Eli tästä me nähdään, että siis vastustaja käyttää osatotuuksia. Ja tällä mä yritän luoda semmoista perustaa sille, että näin se tekee edelleenkin vielä. Että mikään ei ole muuttunut. Ja kun me luetaan Raamattua ja opiskellaan ja ajatellaan, niin me voidaan niin kuin ymmärtää menneestä ja historiasta tätä meidän nykyisyyttä. Ja että me ei tehtäisi niitä samoja virheitä. Sitten mä luen kylväjävertauksen. Matteus 13, 3-8. Ja hän puhui heille paljon vertauksilla ja hän sanoi, kuulkaa, kylväjä lähti kylvämään. Hänen kylväessään muutamat siemenistä putosivat tien oheen ja linnut tulivat ja söivät ne. Toiset putosivat kallioperälle, missä niillä ei ollut tarpeeksi maata. Ne nousivat pian oralle, koska niillä ei ollut syvää maata. Mutta auringon noustua oraat paahtuivat, ja koska niillä ei ollut juurta, ne kuivattuivat. Toiset taas putosivat orjantappuroihin, ja orjantappurat kasvoivat ja tukahduttivat oraan. Mutta toiset putosivat hyvään maahan ja tuottivat sadon. Jotkut 100, jotkut 60 ja jotkut 30 jyvää. Ja siinä oli tämä kylväjävertaus. Ja luetaan heti perään vielä selitys saman luvun jakeesta 18-23. Kuulkaa siis vertaus kylväjästä. Kun joku kuulee valtakunnan sanan eikä ymmärrä sitä, niin tulee paha ja tempaa pois sen, mikä on kylvetty hänen sydämeensä. Tätä tarkoittaa se,
mikä on kylvetty tien oheen. Kallioperälle kylvetty kuvaa ihmistä, joka sanan kuullessaan ottaa sen heti iloiten vastaan. Koska hänellä ei ole juurta itsessään, hän kestää vain hetken ja luopuu heti, kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden. No mitä tämä tarkoittaisi niin kuin tänä päivänä, 2026, niin mä ajattelen, että jos meillä ei ole juurta, voi tarkoittaa sitä, että me voidaan olla semmoisesta lähtökohdista, esimerkiksi meidän kokemus maailmasta, meidän perhe, missä me on kasvettu ja missä me on saatu hengellisiä lähtökohtia, hyviä tai huonoja tähän elämään, niin siellä meillä saattaa olla, että meillä on ollut alkoholisti, isä tai äiti tai narsisti, toinen meidän vanhemmista tai monenlaista, mutta että me ei ole saatu elää näiden Jumalan periaatteiden mukaan siellä meidän kotona. Ja sitten kun me tullaan uskoon, niin sitten kun me mennään seurakuntaan, jos siellä seurakunnassa ei esimerkiksi ole Raamatun mukaista opetusta, niin sitten kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin me luovutaan siitä, kun se tulee niin kuin, se maksaa meille jotain. Me heti mieluummin luovutaan siitä. Se voi myös johtaa sellaiseen, että me ollaan vähän aikaa jossain seurakunnassa ja me ei juurruta sinne, kun meillä ei ole ollut sitä aiempaa kokemusta Jumalan valtakunnasta. Ja jos on paljonkin tämmöisiä seurakuntia, missä on häiriöitä, niin me ollaan vähän aikaa, ja vaikka se olisi hyväkin maa, mikä se on pudonnut, niin se on vähän aikaa, vaan mitä me ollaan siellä seurakunnassa, mennään seuraavaan seurakuntaan, ja siellä taas, ja me ei sielläkään kasvata juuria sinne hyvään maahan, ja näin edelleen, ja sitten me ei kestetä sitä, kun se maksaa meille jotain. Sekin, että jos se on semmoinen menestysteologia, että meillä luetaan 10 hyvää ja 11 kaunista, niin heti kun sitten tuleekin vaikeaa, niin me ei enää halutakaan, niin kun me luovutaan Jumalan seuraamisesta. Ja jatketaan sitten jakeeseen 22. Orjan tappuroihin kylvetty kuvaa ihmistä, joka kuulee sanan, mutta tämän maailman huolet ja rikkauden viettelys tukahduttavat sanan, ja hän jää hedelmättömäksi. Eli kun me katsottiin tuossa jakeessa 19, niin siinä sanotaan, niin tulee paha ja tempaa pois sen, mikä on kylvetty hänen sydämeensä. No tässä jakeessa 22, kun sanotaan, että maailman huolet ja rikkauden viettelys tukahduttavat sanan ja hän jää hedelmättömäksi. Me voidaan niin kuin ymmärtää tuosta jakeesta 19, että vastustaja, joka siinä tempas sen sanan pois, niin vastustaja tarjoaa näitä maailman huolia ja rikkauden viettelystä. Esimerkiksi jos sä oot yrittäjä, niin yrittäjän asema niin kuin uskovaisena on äärimmäisen vaikea, koska sä tavallaan tavoittelet sitä, mitä maailmakin tavoittelee. Sä ehkä tavoittelet myös sitä, mitä sillä sitten saa, kun sä tavoittelet sitä rahaa ja mammonaa. Se on niin kuin yksi varmaan näin itsestäni ajatellen vaikeimpia valintoja olla yrittäjänä uskovainen, niin että sä et aseta sitä ensimmäiseksi sä et niin kuin siirrä niitä Jumalan maailman periaatteita takasijalle siinä kohtaa, kun susta siltä tuntuu tai se sun yrittäminen vaatii, vaan sä aina pidät kiinni siitä, että
mikä on Jumalan valtakunnan asemassa oikein. Ja nyt täällä on semmoinen, monia ajattelee, että me ollaan matkalla joku Havaijille tai joku semmoisen, että me ollaan semmoisessa laivan kyydissä, jossa niin kuin on lepo ja ilo ja riemu ja meillä tietenkin on semmoinen lepo ja ilo, riemu siitä, että Jeesus Kristus on maksanut meidän synnit ja vaikka maailmassa teillä on ahdistus, niin silti meillä on se tieto, että me ei eletä tätä maailmaa, tätä maailman aikaa tai tätä maailmaa varten, eikä sitä, että me saataisiin jotain tästä maailmasta, vaan me, niin kuin Billy Graham sanoi, niin että I'm just passing through this world, my home is in heaven. Eli kuljen tämän maailman läpi kotiini taivaaseen. Ja nyt jos me mietitään tämmöisiä, me nähdään, että vastustaja on se, joka koittaa meitä johtaa harhaan tältä tieltä, mikä on ahdas portti, jonka sanotaan johtavan taivaaseen. Ja me ei ollakaan siellä matkalla Havaijille, vaan se onkin sotalaiva ja me ollaan täällä langenneen maailman keskellä. Syntisinä ihmisinä Jumala on meidät armahtanut ja antanut meille henkeensä niin, että me on uudesti synnytty. Ja vastustaja koittaa meidät kääntää siitä valheillaan. Ja tämmöinen The Art of War, sodantaidon kirja on kirjoitettu jo ennen ajanlaskun alkua, ennen Kristuksen syntymää. Arvioidaan, että noin 500 vuotta ennen sen on joku kiinalainen ammattisotilas kirjoittanut ja sieltä jo silloin on ymmärretty semmoisia sodankäynnin periaatteita, kun että jos sä haluat, että vastustaja luulee, että kun sulla on pieni joukko ja sä haluat esittää niin kuin se olisi iso, niin sä valheella pystyt niin tekemään. Ja semmoisella, että se näyttäisi joltain vähän niin kuin silmänkääntötemppu, mikäkin niin kuin vielä nämä silmänkääntäjät ja niin kuin maagikot, mitä lienee, miksi niitä kutsuu tässä ajassa, niin koittaa kiinnittää meidän huomion niin kuin vasempaan käteen ja tekee oikealla sillä väliin jotain salassa. Ja samoin sitten taas, jos sä haluatkin niin kuin esittää, että sulla on pieni joukko ja oikeasti sulla onkin iso joukko niin, että vastustaja ei laitakaan vastaan riittävän isoa voimaa sinne, niin ne on semmoisia niin kuin valheita, jotka on jo ollut silloin tiedossa ja edelleen tämmöisetkin valheet niin kuin on voimassa ja vastustaja koittaa esittää suurennella jotain asioita ja pienennellä jotain asioita ja ne kaikki on niin kuin tiedetään, että vastustaja on valheen isä ja jos sulla on 3 kananmunaa ja sä sanot, että sulla on vain 1 kananmuna, niin se on valhe ja jos sulla on 3 kananmunaa ja sä sanot, että sulla on 5 kananmunaa, niin sekin on valhe. Ja silloin me tiedetään, että valheen isä koittaa joko lannistaa tai saada aikaan ylpeyttä tai mitä se sitten koittaakaan, mutta semmoista, joka on Jumalan tahdon vastasta, jota myös sanotaan synniksi. Ja sitten vastustaja esittää tämmöisiä, tai on tämmöisiä niin kuin lausahduksia, niin kuin, että ei kaikkia tarvitse ajatella hengellisesti. Ja se on niin kuin, vähän niin kuin me tuossa alussa käytiin läpi, että mitä Eevalle sanottiin, niin siinä on osa totuutta ja osa ei ole totuutta.
osatotuus on se, että jos sä alat auton rekisterinumeroista esimerkiksi etsimään niin kuin Raamatun kohtia, niin se ei ole niin kuin, se ei ole raamatullista. Ja jos sä haluat löytää, että mitä Jumala sinulle puhuu, niin avaa Raamattu ja lue järjestelmällisesti, ruoki itseäsi niin kuin ruokit ruumista, niin ruokit henkeäskin lukemalla Raamattua. Ja se on ihme, että sieltä sitten oikealla ajalla löytyy nuhdetta, rohkaisua, kannustusta, mitä ikinä sä elämässä sillä hetkellä tarvitkaan, niin Jumala antaa sitä ihmeellisesti sieltä Raamatusta. Mutta auton rekisterinumeroista sitä ei tarvitse lähteä etsimään. Mutta sitten toisaalta taas, niin kun, että hengellisiä asioita pitää arvioida hengellisesti. Ja silloin se, että jos hengellisessä asiassa sanotaan, että ei kaikkia tarvitse ajatella hengellisesti, niin siinä koitetaan, niin kun se on yksi vastustajan taktiikka, mikä on, että se ei ikinä esitä suoraan sitä määränpäätä, mikä sillä on mielessä, että ihmisen kävisi huonosti ja se joutuisi pois Jumalan yhteydestä ja lankeisi syntiin vaan nyt katos ajoitus, mutta jatketaan silti sitten seuraavalla. Sitten on tämmöinen, kun Jumala puhuu tavalla ja toisella. Että on kuullut semmoisenkin, joku on sanonut, että Jumala puhuu tavalla ja toisella, ja luetaan 2 Kor 11, 3-4. Pelkään kuitenkin, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidänkin mielenne turmeltuu pois siitä vilpittömyydestä ja puhtaudessa, joka teillä on Kristusta kohtaan. Jos joku tulee ja julistaa toista Jeesusta, niin kuin me olemme julistaneet, tai jos te saatte toisen hengen kuin sen, jonka olette saaneet, tai toisen evankeliumin kuin sen, jonka olette ottaneet vastaan, niin sen te kyllä hyvin siedätte. Ja sitten luetaan vielä jakeet 14-15. Eikä ihme, sillä itse saatana tekeytyy valon enkeliksi. Ei siis ole suuri asia, jos hänen palvelijansakin tekeytyvät vanhurskauden palvelijoiksi. Heidän loppuunsa on heidän tekojensa mukainen. Eli tämän mun puheen tarkoitus on se, että me ymmärretään, mistä tässä hengellisessä sodankäynnissä ja tässä meidän elämässä on kysymys. Ja tämä puhe on pelkästään ja vain ja ainoastaan, niin kuin, jotka jo ymmärtää ja on valinnut seurata Jumalaa tai haluaa oppia lisää tästä Jumalan tiestä, joka on ahdas portti. Ja meitä koitetaan siitä ohjata sivuun monella eri tavalla. Ja se, että oliko se Sanna Ukkolan haastattelussa joskus joltakin toimittajalta kysyttiin, että miksi hän kertoo tämmöisiä uutisia, että hän värittää ne jo valmiiksi sillä hänen ajattelemallaan tyylillä, että miksi hän ei kerro asioita niin kuin ne on. Ja tämä muistaakseni Ylellä toimittajana ollut henkilö kertoi, että hän niin kuin hän auttaa ihmisiä niin kuin ymmärtämään, että mistä tässä on kysymys, ja siksi hän värittää sen jo sillä lailla, että tässä on kysymys rasismista, tai tässä on kysymys siitä, tai tässä on kysymys tästä. Ja sitten siellä oli myös toinen toimittaja, niin he oli sitä mieltä, että ihmisille pitää kertoa totuus,
Ja ihmiset itse osaa sitten tehdä siitä johtopäätökset. Ja nyt kun mä oon lukenut tätä Raamattua, joka on erittäin totuudellinen kirja, siellä ei ole niin kuin selitelty pois Jumalan mielenmukaisen miehen Daavidin lankeamusta, tai siellä ei ole selitelty mitään, vaan siellä kerrotaan niin kuin asiat on. Niin mun mielestä myös nämä hengellisen sodankäynnin ja hengelliset asiat pitää esittää sillä tavalla, kun ne todellisuudessa on, eikä ajatella, että ihmiset ei pysty itse muodostamaan niistä sitä mielikuvaa tai päätyä siihen, mikä on oikein ja mikä on väärin. Mä rukoilen tähän loppuun, että jokainen, jonka tämän kuulee, niin Herra johdattaa teitä ja avaa teille sanaansa Raamatussa sillä hetkellä, siltä kohtaa, kun se aiheellista on. Ja tämä mun puhe avaa teidän silmiä näkemään ja kuulemaan Jumalan valtakuntaa. Ja tässä myös loppuun haluan sitten vielä sanoa, että meidän on hyvä keskittyä kuitenkin ei etsimään sitä, mikä on valhetta tai väärää, ymmärtämään tämä ja niin kuin sodankäynnin aspekti ja erottamaan ne, pitämään jokainen ajatus Herralle kuuliaisena, niin kuin sanassa sanotaan, ja keskittymään Jumalaan, keskittymään Jumalan sanaan, kurottautumaan Jumalaa kohti, mutta silti ymmärtämään tämä sodankäynnin todellisuus, mikä meidän ympärillä on, niin että me ei niin kuin pidetä sitä vähäpätöisenä, koska vähäpätöisenä syntiä, tai sitä, että me käännytään yksi pieni aste vasemmalle, koska vastustaja ei ikinä esitä sitä koko päämäärää, mihinkä me joudutaan, kun me tehdään niitä pieniä asteita, niin kuin luisuja siitä, kunnes me sitten ollaan jouduttu perikatoon. Mutta se tapahtuu pienin askelin. Ja niin kuin Jeesuksen nimessä mä toivon, että jokainen teistä niin kuin selviää taivaskotiin ja siellä me voidaan iloita meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen läsnäolosta ja hänen kasvoista kasvoihin näkemisestä, koska se on se palkinto, mikä meillä on, että me saadaan olla meidän Herran kanssa taivaassa iankaikkisesti. Amen.